Monet ovat kokeneet yliluonnolliseksi luokiteltavia tapahtumia, mutta eivät usko näitä todeksi. Skeptinen näkökulma onkin ihan tervettä, mutta tieteellisessä mielessä se sulkee pois mahdollisen tutkimusosa-alueen, jota pitäisi tutkia neutraalisti ja avoimin mielin. Mikä siis on totuus näistä yliluonnollisista ilmiöistä? 0,7, 1,4. Äsken kuului narina. Se kuuluu taas. Tuo penkki näyttää siltä, että joku olisi kyllä istunut sen päällä. Sano jommankumman nimi. No sano Rasmus. Siirsitkö äsken juuri jotain esinettä? Kun pimeys laskeutuu, jokin muuttuu. Aistit herkistyvät, saatat kokea jonkin olemattoman läsnäolon. Onko se mielikuvitusta vai kenties sittenkin totta? Hei, minä olen Rasmus ja tässä on Jere. Tällä kertaa olemme tulleet tutkimaan Riihimäellä sijaitsevaa ratainsinöörin taloa, eli Riihimäen kaupungin museota. Riihimäen kaupungin museo, eli ratainsinöörin talo, on rakennettu 1858. Rakennus on paikkakunnan vanhimpia ja sijaitsee kulttuurihistoriallisesti tärkeässä Rautatien puistossa. 1970-luvulta lähtien rakennus on toiminut kaupungin museona. Suomen sisällissodan loppuvaiheessa sattui alueella niin sanottu Riihimäen pamaus, kun tykillä osuttiin ammusvaunu. Räjähdys huumasi korvat kilometrien päähän ja lennätti sirpaleita ympäristöön. Pihapiirin ulkorakennusta käytettiin muonavarastona saksalaisille sotilaille. Talvisodan aikana aluetta pommitettiin sadankoneen muodostelmilla Neuvostoliiton voimin. Paikan pitkän ja monipuolisen historian perusteella on paljon potentiaalia mahdolliselle kummittelulle. Tällä kertaa teemme nopean, noin tunnin mittaisen tutkimuksen ja katsomme kuinka paljon ehdimme saamaan havaintoja mahdollisesta kummittelusta tai selittämättömistä ilmiöistä. Useimmat meidän kohteistamme ovat meille ennestään tuntemattomia, emmekä ole vierailleet niissä aikaisemmin. Tämä luo tutkimukseen lisää jännitystä ja antaa meille mahdollisuuden tutkia paikkaa ilman ennakkokäsitteitä. Tutkitaan paikkaa ensin EMF-mittarilla ja katsotaan, onko alueella havaittavissa mitään selittämättömiä energioita. Lämpötila on täällä sisällä noin 20,7 astetta. Ja tässä eteisen aulassa ei ole havaittavissa EMF-säteilyä. Lämpötila on tasainen. Tässäkään salissa ei ole EMF-lukemia, ainakaan oven suussa. Lämpötila on edelleen 20,7. Tästä tuli lukemaan 0,3 ja 0,5, 0,7, 1,4. Nyt tulee lukemaan. Paikassa on tosin sähköt. Täällä näkyy ainakin jatkojohto. Sieltä tulee ainakin lukemaan. Eli tässä kulmassa olevat lukemat tulee jostain sähkölaitteesta. Tässä ei ole kyse mistään yliluonnollisesta. No, on hyvä muistaa, että tässä nyt on ainakin tämmöinen mahdollinen paikka. Samoin tässä kulmassa. Täällä on näköjään havaittavissa nyt vähän joka puolella elektromagneettista säteilyä. Elikkä voi olla, että meidän on vaihdettava toisenlaiseen mittausvälineeseen. Lämpötila on tasainen ja ei mitään selittämättömiä energioita. Paikoissa, joissa on sähköt kytkettynä, pitää tutkimuksissa hyödyntää useita laitteita ja päätellä niiden antamista tuloksista, mitkä ovat luonnollisia ja mitkä ovat jotain poikkeavaa. Otin käyttöön läheisyysanturin, koska paikan päällä on havaittavissa niin paljon EMF-lukemia, että on vaikea havaita, mikä niistä on selittämätöntä ja mikä niistä on luonnollista. Eli mikäli saan EMF-lukemaa ja läheisyysanturi hälyttää samalla hetkellä, niin silloin kyseessä voi olla jotain selittämätöntä. Koska läheisyysanturi ei hälytä samalla tavalla sähkölaitteesta kuin EMF-mittari. Eli katsotaan, onko täällä havaittavissa mitään. Okei. Oven suussa hälyttää hieman.
Tässä huoneessa on 20,2 astetta lämmintä. Täällä ei ole EMF-lukemia. Lämpötila on edelleen 20. Aha. Taas oven suussa hälyttää. Tässä huoneessa on pikkasen kylmempää. Jos äskeisessä huoneessa oli yli 20 astetta lämmintä, nyt tippuu 19,7 asteeseen. Mikäli rakennuksissa on muuten tasainen lämpötila, mutta joissain paikoissa havaitaan kylmempiä kohtia, niin uskomuksien mukaan on todennäköisempää kohdata kummittelua näissä kylmissä kohdissa. Läheisyysanturi ei havaitse mitään täällä, mutta tunnen itsekin kuinka tässä huoneessa on pikkasen kylmempi. Läheisyysanturi hälyttää. Paikasta ei tule mitään EMF-lukemaa kuitenkaan. Jatketaan seuraavaan huoneeseen. Tällä rakennuksen perällä on 19,6 astetta lämmintä, eli kaikkein kylmintä. Näissä huoneissa ei ole ollut EMF-lukemia. Hetkinen. Läheisyysanturi on hälyttänyt tässä huoneessa nyt muutaman kerran, joten merkitään tämä paikka tutkimuksien valossa. Tässä huoneessa oli myös havaittavissa se lämpötilan tippuminen, mutta EMF-lukemia emme ole saaneet täältä. Tutkitaan vielä seuraava huone. Täällä ainakin tuntuu olevan paljon lämpimämpi kuin tuossa äskeisessä huoneessa. Läheisyysanturi havaitsi jonkun staattisen kentän muutoksen. Eli jossain tässä kohdassa oli erilainen staattinen sähköisyys kuin muualla. Laitteessa on myös merkkivalo, joka välähtää, jos paikan staattinen sähköisyys muuttuu. Uskotaan, että kummitukset voivat kiinnittyä esineisiin, ja näin ollen kummittelua voi kohdata myös paikoissa, missä ei ole tapahtunut mitään traagista, vaan riittää, että sinne on tuotu paikalta jokin esine. Otetaan seuraavaksi muutamia valokuvia paikasta ja kuvataan paikkaa lämpökameralla. Katsotaan, tallentuuko niihin mitään selittämätöntä. En ole vielä havainnut mitään erikoista kuvissa, mutta myöhemmin kun käydään näitä läpi, voi olla, että sieltä löytyy jotain yllättävää. Sillä hetkellä kameraan tallentui vanhaa naista muistuttava heijastuma takan pinnassa. Oudointa oli, että takana oleva rattaita työntävä nukke oli poikittain, eikä sillä ollut kasvoja, niin kuin kuvassa. Kohta voisi ottaa lämpökameralla muutama videon. Eli ollaan nyt täällä ensimmäisessä huoneessa, jossa saatiin EMF-lukemaan ja lämpökamera on käytössä. Antaako se mitään selitystä ilmiöille vai johtuuko tosiaan lukemat vain talon sähköistä? No niin, tuolla on lämpimämpi kohta, mutta siellä menee puhuttu. Eli tää huone nyt ei toistaiseksi ainakaan vaikuta mitenkään erikoiselta. Siirrytään tuonne keskemmälle rakennusta. Eli nyt siirrytään tänne huoneeseen, jossa havaittiin huomattavasti kylmempi ilma. Kylmemmät kohdat on tuolla lattian rajassa. Tässä etualalla on vähän tämmöistä lämpimämpää. Ei mitään sinänsä erikoista vielä. Eli tää on nyt se kylmin huone, missä oli noin asteen kylmempi kuin muissa huoneissa. Näkyykö mitään erikoista? Äsken kuului narina. Se kuuluu taas. Katso tosta. Vanhat talot voivat narista, kun ulkona tuulee kovasti. Mutta tutkimuksen aikana tuuli oli jo loppunut. Paranormaaleita ilmiöitä kohdataan yleensä enemmän pimeän tullen, koska tututkin paikat näyttävät vieraalta pimeässä, ja se saa näin ollen aistit herkistymään. Tuli tosi arvaamatta kyllä toi narahdusääni. Yhtään osannut odottaa, että se voisi tulla täällä suunnilta, koska toi huone, jossa äsken oltiin, oli tosiaan se kylmi huone. Kameraan tallentui orbi, joka lensi Jeren selkään. Oliko orbilla ja narinalla jokin yhteys? Ja se tuli jostain tästä keskeltä huonetta.
Paikka on ollut tähän mennessä erittäin hiljainen, mutta kun olimme kuvaamassa kylmimmässä huoneessa lämpökameralla, niin tästä huoneesta kuului jotain narinaa. Sitä kuului vielä useamman kerran. Me molemmat kuulimme sen, ja se kuului jostain tästä puolesta välistä huonetta. Eli eka tuli semmonen lyhyt narahdus, sitten tuli 2 vähän pidempää narahdusta ja lopuksi tuli vielä 1 narahdus. Ja sen jälkeen äänet loppu. Tuo penkki näyttää siltä, että joku olisi kyllä istunut sen päällä. Onko siinä joku lämmin kohta? Siinä on tommonen lämmin lämpö. Penkissä näkyi aiemmin jokin jälki lämpökamerassa, mutta videon aikana se oli ehtinyt jo haihtua. Okei. Kokeillaan, narahtaako lattia, jos tähän kohtaan tulee. Ei narahda. Narahdus kuuluu todennäköisesti tästä puolesta välistä huonetta, mutta lämpökamerassa ei näy mitään. Tuossa on tommonen vähän kylmempi kohta. Ikkunan edessä liikahti jotain, mutta sitäkään emme ehtineet taltioida videolle. Seuraavaksi voitaisiin käydä hakemassa Spiritboxi ja laitetaan se tähän. Elikkä tää on otollisin paikka sen takia, että kuultiin just niitä narahdusääniä. Lisäksi tässä huoneessa oli viileämpää ja läheisyysanturi hälytti useampaan otteeseen. Tutkitaan nyt, saadaanko Spiritboxin avulla mitään vastauksia tästä talosta. Mahdolliset vastaukset voivat toimia todisteina, että paikalla saattaisi oikeasti kummitella. Jos täällä paikalla on nyt joku, niin voit yrittää vastata meidän kysymyksiin tämän laitteen avulla. Onko täällä joku kanssamme? Ihan olisi varmasti tullut juu. Pystytkö todistamaan? Lämpötila tippuu. Pystytkö todistamaan läsnäolosi? Teknisesti Spiritbox toimii niin, että se skannaa nopealla tahdilla radiotaajuuksia, joten skeptisessä mielessä on mahdollista, että osa vastauksista on vain sattumia radio-ohjelmista. Mutta jos vastaus kestää yli 1/4 sekunnin, tai se koostuu useasta sanasta, se voi mahdollisesti olla aito. Tömähdysääni. Tömähdykset olivat niin hiljaisia, että ne kuuli vain paikalla ollessa, mutta videolla ne peittyivät Spiritboxin tuottamaan kohinaan. Onko täällä joku sinulle tuttu esine? On. Onko jokin esine sinulle erityisen tärkeä? Jotain Astalo. Mikä? Astalo. Mikä se on? Kuulosti ihan toista sanoa. Voisitko toistaa, mikä se tärkeä esine on? Lämpötila hälyttää taas. Hei, tunnetko semmosen? Tässä laitteen lähellä. Tässä on semmonen pikkasen sähköinen tunnelma tai jotenkin viileempi kohta on tässä kaassa. Ei tästä nyt kyllä suoranaisesti mistään pitäis puhua. Ei mikään vetokään, ei ole ovet auki. No, tosi outoa. Lämpötila hälytinkin on jo muutaman kerran hälyttänyt. Voisitko kertoa, mikä sinun nimesi on? Nyt tuli vastaus, mutta mitä se sanoo? Voisitko toistaa, mikä sinun nimesi on? Ei enää kerro uudestaan. Voisitko kertoa koko nimesi? Mikä sinun sukunimesi on? Taas hälyttää. Tiedätkö keitä me olemme? Sano jommankumman nimi. Se sanoo Rasmus. Mitä ihme? Se sanoo... Voisitko sanoa uudestaan Rasmus? Rasmus. Kuulitko sen? Mitä ihme? Se oli ihan oikea vastaus. Minä olen Rasmus ja tässä on Jere. Voisitko kertoa oman nimesi? Hetkinen. Ihan tuossa näkyy vähän pientä liikettä. Elikkä tosta uunin laattapinnasta näkyy ihan pieni liike tuossa meidän takana olevista penkeistä. Eli se on sama kohta, missä me kuulimme sen narina-äänen, niin nyt siinä näkyy semmonen joku pieni liike. Ihan semmonen tosi pieni tumma hahmo, liikahti nopeasti ja sen jälkeen emme ole enää havainneet sitä. Se hahmo, joka heijastui tosta uunista, oli sen verran outo, että kun Jere jatkaa nyt Spiritbox-istuntoa,
niin minä yritän kuvata samalla lämpökameralla ja katsoa, että näkyykö sitä hahmoa uudestaan. Mitä olivat nämä selittämättömät heijastumat? Meidän lisäksi huoneessa ei ollut ketään muuta ja kamera oli jalustalla, joten mikä huoneessa mahtoi liikkua? Voisitko antaa jonkun merkin? Oletko täällä vapaasta tahdostasi? Mistä olet tullut tänne? En äsken saanut tallentumaan lämpökameraan mitään, mutta katsotaan, jos pyydetään tätä hahmoa näyttäytymään uudestaan. Voisitko näyttäytyä tuolle lämpökameralle? Ainut mitä pikkasen havaitsen on tuommoisen seinäkellon alla on pieni kylmä alue, mutta mitään liikettä en havaitse. Jos täällä on paikalla joku, voisitko näyttäytyä kameralle? Saimme ehkä muutaman vastauksen Spiritboxilla ja havaitsimme istunnon aikana pientä liikettä ympäristössä ja kuulimme jossain vaiheessa muutamia kopahduksia, mutta hieman oli kyllä vähäisiä nämä Spiritboxin vastaukset. Kokeillaan vielä lopuksi ottaa äänitystestejä ja annetaan hengille vielä yksi mahdollisuus todistaa olemassaolonsa. Jos täällä paikalla on nyt oikeasti joku, niin saat vielä yhden mahdollisuuden todistaa olemassaolosi. Voit nyt sanoa jotain tälle sanelimelle tai tehdä jonkun äänen. Pientä rapinaa kuuluu ehkä. Tee joku ääni tai sano, että olet täällä, nyt täällä ääninaurille. Hiljaista. Voitko siirtää jotain esinettä tai koputtaa vaikka seinään? Uudestaan sinua. Oletko vielä täällä? Jotain tosi pientä kuulostaa. Kuuliko kanssa se Tosi joku vaimea ääni. on vähän kiveä. Joo. Joku tommonen vähän niinku siirtäisi just jotain niinku pientä esinettä jossain pöydällä. Semmonen. Joo. Eikö sulla just semmonen? Siirsitkö äsken juuri jotain esinettä? Emme taida saada nyt enempää vastauksia, joten lopetamme tutkimuksen nyt tähän. Tutkimus oli ripeä, mutta saimme käyttämäämme aikaan nähden paljon erilaisia tallenteita ja tuloksia, joista riittää varmasti pohdittavaa hetkeksi. Tutkimuksen aikana fiilis oli enimmäkseen rauhallinen, eikä suoranaista kummittelua ilmennyt talossa. Saimme kuitenkin muutamia mysteerisiä ilmiöitä ja vastauksia, joille ei löytynyt suoranaista luonnollista selitystä. Joten jos paikalla on jokin henki, niin se on todennäköisesti hyvin älykäs, rauhallinen ja piilossa pysyttelevä. Mutta voi olla, että kun pimeys kunnolla laskeutuu, niin tämä arkakin kummitus tulee esille.